Nyt olisi aika säilyä syksyn satoa. Voi kun nämä olisikin omasta maasta, mutta ei oo, ne on naapurin pellosta. Täällä on keltaisia porkkanoita. Tavallisia porkkanoita, 15 kiloa, 10 kiloa sipulia. Sitten meillä on keltajuurikasta ja perunoita. Ja sitten meillä on tuolla lähiteurastamolta possun kinkkua. Ja näistähän me nyt sitten aletaan rakentelemaan niitä meidän painekattilalla tehtyjä säilykkeitä. Eli säilykkeiden teko, se on seuraava homma. Tulepas nyt suloinen myrkynkeittäjäni. Henri on suhtautuu suurella innolla tähän testiin. Vaikka tykkääkin mausteisesta jutusta. Tuossa aikaisemmassa videossa tehtiin tätä piparjuuritahnaa. Ja nyt sitten olisi tarkoitus katsoa, kun tämä on hapattunut tuolla kaapissa vähän toista viikkoa, semmoinen puolitoista viikkoa. Niin nyt mä ajattelen, että olisi aika sitten laittaa tämä soossi pieniin niihin käyttökokoisiin purkkeihin ja sitten siirtää tuonne kellariin. Nämä on kyllä tosi minejä. Mutta mä ajattelin, että Henri saa ensin maistaa, että oliko tässä hommassa niinku mitään järkeä, koska tää oli uusi resepti. Aistinvarainen tarkastelu ensin. Mutta tuoksuu hyvälle, että ei ole homehtumisesta eikä mistään tietoa. Aikamoinen potku siinä on. On niinku hevosen potku. Katsotaan, mikä jytky täällä tulee. Tämähän on horse radish niinku englannin. Älä nyt noin paljon sitä laita kerralla mulle. Mulle kelpaa vähän vähempikin. Otetaan tämmönen pieni määrä. Anna tulla. Joo, niin varmaan tulee. No niin, anna tulla. Ei oo kuule. On hapanta. Ja on sitä piparijuuren makuun, mutta ei ole sellainen, niin kuin, että vaikut lentäisi korvista tai jotain. Tämä on mun mielestä itse asiassa aika hyvä. Joo, tässä ohjeessahan siis oli, että tämän veden kanssa tästä saa tahnamaisemman ja sitten tämä vesitilkka, mikä tähän laitettiin, jotta sitten saatiin soseutettua se sauvasekottimalla koostumukseltaan tällaiseksi, niin siinä sanottiin myöskin lieventävän tai miedontavan sitä piparijuuren makua. Joo, nyt se on sellainen niin kuin hallittavissa oleva. Nyt kun sait maistettua tätä piparijuuritahnaa, niin mihin sä käyttäisit tätä? Mikä sun mielestä olisi sellaisia hyviä käyttökohteita? Yleispuhdistusaineena. Ei, oli siinä hyvä potku. Kyllä sitä voisi kermaviiliin sotkea, laittaa vaikka pihvimpä. Siis oli tosi hyvän makuinen oikeesti. Mä tykkään tollasesta tulisesta. Se mun mielestä toi kävis vaikka mihin. Niin ja varmaan kaikkiin resepteihin, mihin ylipäätänsä piparijuurta suositellaan, niin tää meni. Ja sit mä mietin, me käytiin eilen Henrin kanssa syömässä illalla. Ja, vaikka oli hyvä rafla ja hyvät ruuat, niin ehkä se jätti vähän toivomisen varaa. Syötiin siis hampurilaiset ja se olisi kaivannut jotain niin kuin semmoista fressiä tai kirpakkaa, niin joku tämmönenkin, semmoinen sopiva pieni tujaus. Niin. Olisi kyllä aika paikallaan. Hmm. Mutta nyt ja susin kanssa. Monethan tykkää syödä susia, niin totta. Siihen vois ihan hyvin laittaa tätä inkiväärin ja sen wasabin rinnalle. Kai tätä käytetäänkin jopa sellaisessa. Joo, jos tuo värjäisi vihreästi, niin menisi ihan täydestä. Niin, ja perinteinen piparijuurikastekehan olisi kans niinku. Hyvä. Nyt purkitellaan. Ei tästä kauhean monta purkkia tule, mutta kyllä tää on riittävän monen. Nämä on kyllä somia nämä. Riittää. Onkohan nämä 50 millin purkkeja? Nämä oli 50 tai 80 milliä. Ei tämä 80 ole millään. Tämä on 50. Ja nämä on desinfioitu kuumassa vedessä sekä purkit että kannet ja puhtailla välineillä hommaan.
somaton purkit. Ei muuta kuin täytetään. Nyt tuli vähän liikaa. Nämä on sopivan kokoisia tällaiselle tujulle tahnalle. Niin sitten kun avaa, niin tulee käytettyäkin varmaan aika pitkälle loppuun saakka. Täytetään niitä nyt näin ja sitten pyyhkästään nämä reunat etikalla. Ja laitetaan korkit kiinni ja merkataan ja viedään keltsuu. Reunat pitää pyyhkiä, ettei siihen jää mitään sellaista, mihin sitten home voisi iskeä. Niin sen takia laitetaan pieni pyyhkäisy tähän perään näihin reunoihin. Voi kun tää on kivan näköistä. Tuleeko vielä yksi purkki? Kaikki otetaan talteen. Tässä mukavasti aukeaa nenä. En kanssa askartella. Noin. Sitten otetaan puhdas liina ja kastellaan tosta vähän tota liinan reunaa tuolla etikalla ja sitten pyyhitään nää. Nämä on pieniä purkkeja. Sitten kansi päälle. Ja merkkaus. Neljä hauskaa purkkia. Siinäpä sitä luonnon ihmeainetta. Tosi hyvä mausteen kasvi, piparijuuri tahna. Tulipahan kokeiltu ja hyvä oli. Mutta hei, käydäänpäs nyt katsomassa, minkälaisia parannuksia me tehtiin tuonne maakellariin. Kohta siellä hyllyt notkuu kaiken maailman säilykettä ja purkkia ja purnukkaa, niin käydään vilkaisemassa, miten me sitä pikkasen parannettiin sitä maakellaria. Ja kun on käyty kurkistamassa kellariin, niin palataan tänne meidän keittiöön vääntämään sitten säilykkeitä, eli painekattiloimaan. Tänään askareessa on huoltaa toi meidän maakellari. Maakellari toimii muuten älyttömän hyvin, mutta kun sinne tehtiin puusta, laudasta nämä hyllyt, niin ne hyllyt tuppaa keräämään vähän kasvustoa itseensä. Ja tietysti sit siellä pienessä kosteudessa ne alkaa helposti lahoamaankin, niin nyt ajateltiin, että tällä kaasutoholla käristetään noin. Hiilytetään noi maakellarin puuhyllyt ja viedään ne sitten takaisin.
käytössä on ihan tällainen markettikaasu tuohon ja tällä kun noi poltetaan noi hyllyt, niin tulos on. Tulos on varmaan tosi hyvä. Toi hiiltynyt pinta estää kyllä sitten ainakin jonkun aikaa niin ton laudan lahoamista aika tehokkaasti. Mutta eiköhän tohoteta. No niin. Nyt on siis tohotettu, kuten äsken näitte. Ja kyllä tämmönen hiiltynyt laudanpinta, tämä on itse asiassa aika kaunis ja nätti. Mutta tämä on nyt valmis. Tämä voidaan viedä takaisin sinne maakellariin ja laittaa purkit paikalleen. Toivotaan, että tämä auttaa siihen puun säilymiseen siellä parempana. No niin, täältä maakellarista haetaan todellakin näitä puisia hyllyjä ja viedään ne tuonne ulos putsattaviksi. Ja tuodaan ne sitten takaisin ja laitetaan purkit paikalleen. Tämä on aika näppärä tapa huoltaa ja pitää nämä hyllyt kunnossa. Lähdetäänpäs tohottelemaan. Tohotettu. Se on kyllä tosi kaunis. Kaunis toi pinta ja nyt se on puhdas. Ei ole tikkuja eikä mitään hometta. Tosi kiva. Kurkataanpa sitten miltä näyttää. Nyt hyllyt pitäisi kestää hyvin kosteutta ja lahoa ja hometta vastaan. Ja näyttääkin nämä aika hienolta. Jotenkin tuli semmoiset rustiikkiset ja vanhan tyyliset. Nyt olisi sitten vielä jäljellä se, että asetellaan kaikki purkit ja purnukat, mitä kellarista nosteltiin pois, niin takaisin tänne ja järjestellään ja katsotaan, että tarvitaanko tänä vuonna lisää hyllyjä. Lihakasvissäilykkeitä. Joo, alkaa pieni savotta, kun kuoritaan ja pilkotaan ja valmistellaan säilykkeiden teko. Näin on. Viime talvena meidän yhdeksi herkku- tai suosikkiruuaksi tuli ne viime syksynä ekaa kertaa tehdyt lihakasvissäilykkeet, joita me tehtiin painekattilalla. Ja todettiin, että se määrä, mitä meillä niitä oli, niin oli aivan liian pieni. Ja nyt sitten on siirretty tämä homma niin sanotusti nextille levelille, että nyt tehdään ja paljon. Joo. Tässä ekassa erässä käytetään sulatettu porsaan kinkku, sitä on 4 kiloa. Eli varmaankin 21 purkkia tulee nyt iltapäivällä tässä yhdellä kertaa. Meillä on tällaisia 800 milliä on tuossa yläreunassa, eli nämä on vissiin 900 millin purkkeja, että näitä 21 kappaletta painekattilaa meni kerralla 7.
No en muista, mutta kyllä tässä useampi kattilallinen saadaan tehdä. Ja painekattilassahan nämä on sitten 90 minuuttia. Eli tämä on koko päivän homma, että nämä saadaan valmiiksi. Mutta painekattilan ohjeistusvideoksi emme tällä kertaa taivu, vaan käykää katsomassa, linkitetään tähän se meidän viimevuotinen painekattilan käyttövideo. Sekin on kohtuu pitkä, mutta et siinä on aika paljon erilaisia vaiheita. Painekattilahan on ihan älyttömän hyvä kaveri nimenomaan, kun tehdään säilykkeitä, jotka haluaa, että ne säilyy todella varmasti ja sit pitkäkestoisesti. Ja painekattilassahan on yksi ainoa etu tavallaan, että sillä voi turvallisesti säilyä liha- ja kalasäilykkeitä. Näin tehdä. Se on. Näin se on. Mutta hei, alatko sä pilkkumaan oman maan papuja? Ne tulee sinne. Mitäs me tänne muuta laitettiin? Lihaa, papuja, mausteita, suolaa. Ja kasviksia tai juureksia erilaisia. Katsotaan. Joo, katsotaan mitä on tullut hommattua. Joo, ja kinkusta pitää sanoa, että se on tosiaan pakkasesta otettu, mutta ei mitään viimevuotista joulukinkkua, vaan tuosta lähiteurastamolta hankittiin jo hyvissä ajoin isot määrät, koska nyt meillä on siis kymmeniä kiloja tuossa juureksia ja tosiaan kymmenkunta kiloa varmaan tota erinäköistä lihaakin yhteensä. Että tehdään niin paljon kuin jaksetaan tänään ja sitten jatketaan joku toinen päivä, jos ei päivä tässä riitä, mutta... Hyvä. Mä pilkon nyt tämän possulihan semmosiksi mukaviksi palasiksi. Niitä varmaan parisataa grammaa per törkki sitten työnnetään. Ja mä poistan täältä nämä ihan mahdottoman paksut rasvakohdat. Niin, joo, ylimmät rasvat. Ne voidaan käyttää sitten meidän valurautapannujen huoltamiseen. Näin se on. Nämä pavut on tosiaan kasvimaalta. Papuja on nyt alkanut tulla kivasti. Niin painekattila on ehkä semmoinen vähän vähemmän tunnettu niin kuin Suomessa musta tuntuu. Että haluatko muuten nämä kokonaisena vai? Ei kun pätkinä. Mutta paljon käytetty esimerkiksi Jenkeissä. Ja siinä on semmoinen homma, että se painekattila nostaa sen lämpötilan yli 110 asteeseen, mikä on käsittääkseni ainoa säilöntätapa, mikä torjuu sitä botulismibakteeria. Ja siitä sanotaan, että se on kai aika harvinainen, mutta se on siis vaarallinen. Ja mitäpä minun silmäni tässä yksi päivä pongasivatkaan uutisista. Oliko se Ranskassa pyöräilykilpailujen tai jonkun... Rugby-kilpailujen. Jonkun kilpailujen yhteydessä, niin jossain ravintolassa oli tarjottu jotain kalasäilykkeitä, jotka sitten niiden syöminen johti siihen, että oikeasti joku turisti kuoli nimenomaan tähän botulismiin. Ja sitten kun sitä selviteltiin siinä, niin ravintoloitsija oli todennut, että no kyllä siellä muutama purkki haisi vähän oudolle, mutta tota, ne oli heitetty pois ja muut oli sitten laitettu tarjolle. Että harvinaista, mutta mahdollista. Sen takia tässä pitää olla huolellinen vaan. Joo, ja sitten painekattilakaan ei tee autuaksi, että jos oijotaan niin kuin hygieniassa ja oijotaan siinä, ettei varmisteta, että ne purkit on sinetöitynyt kunnolla ja näin. Niin. Vesiumpiointihan on se Suomessa ainakin muistelen niin kuin oman mummon juttuja, että tehtiin hilloja ja muita sillä ja... Siitä löytyy kyllä netistä paljon tietoa, eli vesihauteessa sitä lasipurkkia sitten pidetään ja se lisää sitä säilyvyyttä, mutta se ei kyllä liha- ja kalasäilykkeille sovellu. Ja aina kannattaa tietysti tarkistaa, kun tekee ja miettiä, että mitä keinoa käyttää. Joo, painekattilassa, niin kun tekee, niin liian rasvasta lihaa ei kannata painekattiloida. Sen takia mä tätä ylimääräistä rasvaa täältä vähän poistan. Joo, toisaalta ei haluttu ihan vähän rasvasintakaan, koska meillä on se ajatus siinä painekattilassa, että me halutaan, että nämä pääsääntöisesti hautuu siinä omassa nesteessään. Eli me laitetaan sinne vain tilkka, vettä ja muuten...
kun se siellä keittiö ja hautuu sen 90 minuuttia, niin kaikki heruttaa nestettä ja ai ai, kuulkaa. Se on kyllä hyvää. Ja se on nimenomaan siinä mielessä tämän ajan pikaruokaa, että tämä vaihe ottaa aikaa, mutta sarjatyönä tämä on järkevää. Ja mun mielestä ehkä sanoisin, että ainoastaan sarjatyönä tämä on järkevää, koska valmistelemiseen ja kaikkeen menee paljon aikaa, niin kannattaa sillä samalla vaivalla tehdä niin kuin mahdollisimman paljon. Mutta sitten kun sä haet sen purkin tuot kellarista, niin sä voit sen vaan kumota ja lämmittää ja siinä on sulle herkullinen, itse tehty, terveellinen ateria. Ja sitten tää on ehkä mun mielestä hyvä tapa, niin kun, tai helppo tapa lisätä kasvisten käyttöä, kun ne on valmiina siellä. Joo, ja niitä on kyllä runsaasti tässä meidän tyylissä, kun tehdään. Niin. Joo, liha on vähän niin kuin lisuke. Ja no kyllä sitäkin nyt ikävä kyllä tällä kertaa tulee aika tavalla siihen yhteen tölkkiin. Tietysti jos sitä kaksi ihmistä syö, niin se jää varmaan kuitenkin nyt alle 100 grammaa se lihan määrä per annos yhdestä purkista. Joo, ja tietysti kaikkea voi niin kuin modata, että voi tehdä pelkkiä juurespurkkejakin tai voi tehdä pelkkiä lihasäilykkeitä ja muuta. Me ollaan vaan itse todettu, että tämmöinen valmis ateria on meille semmoinen helppo. Muistatko viime vuonna, kun tehtiin, mitä opittiin purkkien täyttämisestä? Joo, pitää laittaa huomattavasti täydempää rohkeasti, kun me laitettiin, koska se pinta vajoo ihan älyttömästi siellä painekattilassa, että ne jäi todella paljon turhan vajaiksi. Joo, nyt kyllä täytetään purkit. Meillä on tosissaan tuosta lähitilalta haettu juureksia ja sipulia. Meillä on porkkanoita ja keltaisia porkkanoita ja keltajuurta, eli keltaista punajuurta ja perunoita. Nam nam. Ja tota niin, sit tulee nämä omat pavut ja sit maustetaan. Osaan laitetaan varmaan ainakin sit myös omaa valkosipulia. Sitten me ollaan varattu tuohon lipstikan lehtiä, tuoretta lipstikkaa. Joo, niin. Ja sitten erilaisia mausteita. Vähän ajateltiin, että nyt kun me kuitenkin näitä tehdään useampi erä tuossa painekattilassakin, niin sitten voi tehdä vähän eri lailla maustainkin. Että osaa laittaa vähän tujummat mausteet ja osa semmoista enemmän perinteistä. Ja muuntelun mahdollisuuksia on paljon. Lähiruuasta tehdään tämä homma. On kyllä upeata lihaa tuosta lähitilalta tämä possu, että tämä on kyllä todella niin kuin hienoa. Pottua ja porkkanaa. Täällä on oranssia porkkanaa ja sitten on keltaista porkkanaa. Nämä on aika paljon pienempiä, nämä keltaiset porkkanat, ja näissä on enemmän niin kuin juurta tässä. Joten näitä mä oon kevyesti sitten kuorimaveitsellä kuorinut, mutta oranssit porkkanat menee ihan sellaisenaan. Nämä on kaikki pestyjä, valmispestyjä juureksia. Ja mun mielestä siinä kuoressa on, tai mä jotenkin ajattelen, että siinä on se makua ja ihmiselle hyvää tekeviä. Joo, perunoita kun mä mietin ensin, että laitettaisiin kuorineen, mutta sitten mä ajattelin, että kun ne kuoret jää sellaisiksi, kun ne jää niin, perunaksi. Lastuis niin, niin se ei ole kiva ehkä sitten perunan osalta, niin kuoritaan niin. Näitä. Nämä on vähän makukysymyksiä. Tässä kun tämän linjaston saa käyntiin, niin kyllä tämä sitten nopeasti menee se purkitusvaihe. Joo, se käy sitten näppärästi. Suolaa ja mausteita ja lipstikan lehteä ja
laitettiinko me lorausvettä? Ei paljon, ihan vähän. Ihan vähän, ja sit voidaan vähän laittaa erilaisia mausteita eriin, kun useampi kattilallinen pitää valmistaa, ja purkkejakin on paljon. Purkkien suhteen en valitettavasti pysty antamaan mitään ostopaikkavinkkejä, ja viimevuotiset Klaas Olssonilta ostetut purkit, itse purkit on ihan jees, mutta ne korkkien kestävyyden kanssa mulla on ollut suuria haasteita, ettei ole vastannut sitä laatukäsitystä, mitä itsellä on ollut. Että saas nähdä, miten tämän erän suhteen, mitä on nyt. Viimeiset purkit ostin yhdestä eurooppalaisesta nettikaupasta, mutta Jenkeissähän näitä olisi vaikka ja kuinka, mutta sieltä merten takaa tilaaminen niin rahti- ja tullimaksujen takia niin muodostuu niin kuin niin kannattamattomaksi valitettavasti. Mutta onnea matkaa, ja toki sitten Suomessa on näitä ihan purkkikauppoja, mitkä myy, mutta mä oon jostain syystä itse vaan niin ihastunut tähän. Suomesta saa niitä Twist of-kansia, jotka on siis kierrekansia, mutta mä itse tykkään nimenomaan tästä kaksiosasesta, koska kun tää tulee painekattilasta ja on jäähtynyt, niin tämän rinkulan voi seuraavana päivänä ottaa pois ja sen jälkeen katsoo, että pysyykö tämä varsinainen kansiosa tiiviisti tässä, ja sillä tavalla on helppo varmistaa se, että se on umpioitunut ja tulee sitten sitä kautta säilymään. Niin, sehän painuu silleen ihan sisäänpäin se kansi siitä. Joo, se tosiaan tarvii vähän jopa alipaine tulee sinne veistä tai pientä työkaluavitusta, kun sitä sitten sitä purkkia lähtee avaamaan. Mut purkit on niinku säilönnässä, voisi sanoa, että aikamoinen investointikin jopa. Että toki kaupan purkit, niissähän on ne lasipurkit itsessään monet niinku, mutta sitten kannet ja varsinkin ne kierrekannet ja näistäkin, niin noi on kertakäyttöisiä toi sisäkansi. Eli siihen niin, sitä kun vääntää jollain auki, niin joo, ei se enää ole tiivis. Kierre menee vuosia, mutta noita sisäkansia pitää ostaa, koska siinä on myös se silikonitiiviste. Ja mutta ne ei onneksi ole sitten enää hirveän hintassa. Ei joo, ei. Et ehkä niissä kierrekansissa on sitten se, että sit sä ostat koko sen kannen aina uudelleen. Että ainakin mitä mä niitä selvittelin, niin mulle sanottiin, että periaatteessa elintarvikehygienian kannalta se on se koko kansi kertakäyttöinen, mutta luulenpa, että kotikäytössä moni on niitä käyttänyt useamman kerran, ja jokainen tekee silleen, kun parhaaksi omalta kohdaltaan niin kuin näkee. Tehdään nyt sen verran, että saadaan toi eka erä tonne kattilaan sille. Sitten meillä onkin aikaa taas. Jep. Puolitoista tuntia niin kuin, tai pari tuntia pilkkoa. Joo, pitää alkaa pilkkomaan seuraavaksi sipulia. Jee! Mut onhan nää ihanan näköisiä satseja. No katos mitä täältä tulee. Haluatko ottaa sipulia vai tätä keltajuurta? Ei oo varmaan väliä. No mä voin ottaa näitä ikään kuoria. Niin. Ja mä saan sit itkeä vieressä. Miten sä nyt noin ajattelit? Eihän mä nyt niin sikamainen ole. Mä luulen, että mäkin vuodatan kyyneliä tässä vieressä, kun ollaan. Todennäköisesti. En tiedä. Itkuks menee. En tiedä niin kuinka kikkerää tai voimakasta on sipuli, mutta siinä sitä on. Nää on kyllä komeita. Meidän omat sipulit, tavalliset sipulit, niin ne tuli suunnilleen maasta samankokoisina, kun ne sinne laitettiin, että no luck this year. Mälsää. No niin, nyt ollaan päästy niin pitkälle, että ollaan purkitusvaiheessa. Meillä on perunaa, keltajuurikasta, kahdenväristä porkkanaa, tätä possun lihaa, papuja, sipulia, valkosipulia ja mausteita.
Mulla on lipstikkaa. Tästä mä laitan yhden tämmösen pienen lehden jokaiseen purkkiin. Mustapippuria. Tämmöstä mohopikon maustetta, mitä mä oon tuonut tuolta reissusta keväällä. Ja sitten ajattelin myös laittaa tällaista barbecue-kastiketta, vähän tujaukset sinne. Huomattiin nimittäin viime vuonna, kun tehtiin näitä säilykkeitä, että me ei sit kuitenkaan ehkä tarpeeksi rohkeasti maustettu niitä. Me siis tykätään tosi mausteisesta ruuasta, niin saa laittaa purkkeihin enemmän. Ja sit toki suolaa. Painekattilahan sit kuumentaa nämä purkit niin kuumaksi, että painekattiloinnissa purkkien niin sanottu desinfiointi ei ole välttämätöntä, mutta puhtaus on puoli ruokaa, eli huolellisesti pestyt purkit. Ja tää hommahan menee yksinkertaisesti sillä tavalla, että ei muuta kuin aletaan tänne kauhomaan eri raaka-aineita vuoron perää. Ja siinä syntyy sitten ehkä maailman paras tai tosi hyvä herkullinen säilyke. Laitan ensin perunoita. Ja näitähän voi laittaa sitten joko järjestykselle ja väliin, että haluuko vuorotella eri ainesosilla vai tyyli on vapaa. No niin, nyt täällä on perunoita. Seuraavaksi voitaisiin laittaa porkkanaa. Nyt mä laitan tähän väliin laittaa sitten täältä lipstikan lehdet antamaan makua. Tähän korvaa sitten ihan lihaliemen. Lihaliemikuution. Sitten laitetaan lihaa. Ja sillä ei ole niinku väliä, että miten ne tässä purkissakin kerrostuu tai ei kerrostu, koska sit kun sä kumoot tän lautaselle tai kattilaan, jos lämmittää siinä, niin sittenhän ne menee sekaisin. Noin. Jatketaan keltajuurikkaalla. Näitä kannattaa välillä vähän tosiaan niin sanotusti juntata, koska me huomattiin, että viimeksi ne purkit meni tosi paljon paino se pinta ja jäi niin kuin hukkatilaa. Niin nyt halutaan tehdä mahdollisimman täysiä purkkeja. Sipulia. Sitten valkosipulia, jos sitä haluaa, niin jätän tästä nyt yhden purkin ilman. Se menee kiitokseksi tonne meidän naapurille. Sitten laitetaan näitä omia papuja.
Näissä raaka-aineissa on hyvä, jos on vähän niin kuin eri kokosta, niin mun mielestä tämä purkki pakkaantuu jollain tavalla niin kuin hieman paremmin. Ja lisätään mausteet. Tämä sitten ihan maun mukaan, mutta tuollaisen vajaan teelusikallisen mä laitan suolaa, koska siellä on toi liha ja reilusti juureksia. Nämähän sitten käytännössä keittyvät omassa liemessään. Sitten mulla on kokonaisia mustapippureita. Voisi tietysti käyttää rouhetta. Sitten laitetaan tätä kanarian maustetta. Tässä on paprikaa ja chiliä ja mä heitän vielä tän extra jutun eli barbecue soosin tänne. Tilkka vettä ja sitten laitetaan kannet päälle. Ja tää on todellakin ihan vaan tämmönen tilkka. Ja taas tuttu juttu, etikkaan kastetulla liinalla pyyhitään nämä. Asetellaan kansi. Ja kierretään kiinni. Ja lopuudu sama ja sitten painekatto. Sitten asetellaan nämä komeat säilykepurkit tänne painekattilaan. Jännää. Tässä saa noin 10 minuuttia odotella, että tää kerää kunnolla paineet ja sit vasta laitetaan tämä painekorkki tohon noin ja sitten siitä asti aletaan laskea se 90 minuuttia. Mutta tosiaan tässä ei nyt mennä sen tarkemmin painekattilan käyttöön, että jos se kiinnostaa, niin käy katsomassa siitä se oma video. Hakusanalla painekattila meidän kanavalta löytyy ja ei muuta kuin säilykkeiden teko iloa teille sinne, teette sitä millä tahansa tavalla. Me jatketaan täällä näiden tekemistä ja voidaan kurkata sitten, minkä näköistä tavaraa tuolta ulos tuli, kunhan ne on ensin keittynyt ja jäähtynyt ja niin poispäin. Uutta tekemään. Tää se on kuulkaa mukavaa puuhaa ja ne tuoksut on aivan ihanat. Tää on kivaa puuhaa. Hei, jos pidit, muista peukuttaa. Laita kommenttia tulemaan, olisi kiva kuulla, miltä tää touhu näyttää. Ja muista tilata kanava.
Moikka vielä täältä editointivaiheesta. Hei, semmonen piti käydä huikkaamassa, että jos kiinnostaa, niin me ollaan startattu myöskin englanninkielinen, siis englanniksi puhuttu kanava nimeltä Simple and Happy Life in Finland. Yritetään sillä nyt sitten antaa tätä meidän sisältöä myöskin englantia puhuville ymmärrettävästi, nimittäin me kokeiltiin lähteä tekstittämään näitä meidän videoita, mutta mulla ei niin kuin enää oikeasti riitä aika, eli se tekstittäminen on tuskaisen hidasta, siinä menee. Kääntäminen sujuu periaatteessa niin kuin tosi nopsasti, mutta sitten kun sä manuaalisesti joudut Suomesta Englantiin sen tekemään, niin se ajoitus, että samaan aikaan kun sun suu käy, niin suunnilleen tulisi sama teksti myöskin sitten englanniksi, niin se on vaan järjetön, siis tuntien työ. Ja sitten kun nämä meidänkään videot ei ole aina ihan lyhyitä, niin ei ihan simppeli homma, mutta käyppä tutustumassa siihen kanavaan, ota kanava tilaukseen, jos kiinnostaa, ja jos sulla on jotain englanninkielisiä ystäviä tai tuttuja, niin vinkkaa ihmeessä. Tarkoitus on edelleen jatkaa tätä kanavaa, että älkää huolehtiko, se on vaan toisenlainen juttu ja lisä, ja jonkin verran toki näillä kanavilla voi olla yhteisiä sisältöjä, mutta tarkoitus ei ole missään nimessä tuottaa täysin identtistä, ja toisaalta kohderyhmässäkin on eroa. Et jotain tuttua voi löytyä, mutta myöskin molempia kanavia seuraamalla voit saada paljon myös uudenlaistakin infoa. Jännää muuten ollut se, että toi englannin kieli, vaikka mäkin puhun sitä päivittäin töissä ja tarviin sitä paljon, niin kyllähän tässä puutarha-alassa ja tämmöisessä omavaraisuudessa ja farmielämässä ja muussa on sitten myös sitten se omanlaisensa erikoissanasto, mikä tässä nyt sitten petraantuu matkan varrella, että pysykää mukana ja käykää katsomassa sekin. Ihanaa syyskuun jatkoa teille. Viikon päästä uusi video tällä kanavallakin. Moi!